Jos minun oikein muistan, niin tämä on meikän rappu. Tai parempi olla. En ole monesti tällä Aussialla käynyt, mutta ei helvetti. Ei voi muistaa. Pitääpä kokeilla. Ai jaa. Sori, väärä housu. No ei lähtenyt hyvin. Pitää kokeilla seuraavaa huonetta. Mitä helvettiä? Sairasta porukkaa. Ei vittu, mitä helvettiä. Jos se tämä on. Hienot bileet jätkä. Joo. Väärä huono, sori. Oi vittu sentään. No nyt näyttää tutulta. Tämä on kyllä pakko olla. Ai moi. Ai moro. Sä oot se mun kämppes vissiin. Tai en olla. Hieno paita. Komia paita.